Tässä mulla on 40-tuumainen sliding leg-malli, eli lazy leg, eli tasausjalka. Epätasaisessa maastossa tai rappusissa niin voit avata tämän yhden jalan, nostaa sen ylös, laskea alas paikalleen ja lukita. Sliding leg on myös kaikista yleisin C-ständi, mitä vuokraamoista ja tuotannoista löytyy. Tässä mulla on 20-tuumainen turtle base-malli, eli tästä toi pystyputki irtoaa. Yksi ruuvi irroittamalla ja näin helposti. Jalka menee kasaan helposti kääntämällä. Ja auki. Näin. Tässä mulla on tavallinen 40-tuumainen C-ständi. Siitä ei ihan hirveästi muuta sanottavaa ole kuin, että olalle ja jalat kiinni. Tällä tavalla näin. Sitten vielä tuolta. Noin, ja välillä se vaatii vähän enemmän voimaa ja varsinkin tekniikkaa.